Niin. Olemme takaisin. Did you make it to Hoyt's Island? Yes. You have nearly reached the end of the path. Sichuan is convinced that you will become the most powerful warrior in the tribe. All the Tatao would be yours. If you survive. Oh. I guarantee it. I knew it, Jason. To reach the center, you must let all the keys of your past life fall away. Only Citra and the path must remain. I know what I'm doing. Good luck. Lähten. No hyvin lähti. Ruvetaan olemaan jo vissiin aika pelin loppuosissa. Ainakin tuntuu, tää storyline rupes niinku kiihtymään. Can't let anyone see me until I've changed clothes. Okei. Oh. Can't kill anyone. Can't put them on alert. Mä en saa siis tappaa ja mua ei saa nähdä. Oi paska. Missä hitossa se oli? Tässä missä nyt sit tulee meneekin pari vuotta. Mä en voi tappaa tota, mut kun pitäis päästä noihin rappusiin. Motherfuckers. Oh god damn it. Kas ota tuo kamera vielä. Mulla on niinku chargereet ja muitkin voi juttui. On niin kuollu. Tuolla ei oo ketään ainakaan nyt näkyvissä ollu. Jos mä voin nähdä niistä, ne voi nähdä mua. Mitenhän mä tämän ohi pääsen? Okei. Muistio itselle, älä vahingoskaan putoa edes tuommoista pikku matkaa. Viska kiviä. Viska kiviä. Mä unohan, että tässä pelissä on se viska kiviä ominaisuus. No. Can't kill anyone. Can't put them on alert. Ui saatana, siellä on joku. Okei, se on menossa tuonne nyt hyvää suunta. Hyvä suunta. Tyyppi, tuo suunta. What's that? Sä et kuulu tota sitten, onko se levä. Checkpointti, checkpointti. Checkpoint please. I don't think you're lying. I think you're wrong, Mike. You'll see. Time is my friend. It'll prove you right. Everyone's your friend. You follow that vision. I'm saying you're wrong. Can't kill anyone. Can't put them on alert. Oh, fuck. Huh? Mispä tässä olisi tarkoitus? Ei saakin tuohon suuntaan tietenkin. Gotta send some money on. Next paycheck. Elävä. Jumpy or what? Motherfucker! Identify yourself. Minä vain, sneaky paska. Älä nää mua, sovitaanko he? Loistavaa toimintaa.
vihattaa tällä hetkellä, tää on ihan hirveä touhu. Oh god, et nää! Vitsi! Ah, sentään tässä oli checkpoint, niinku minkä vähän. Pistetään tota markkeri siuhu, eli sä oot charger. Tyyppi. Moi. Joo, kato vaan mua. Et nää mua niin kauan hyvä. Mitäs ne katoi ne kivi? Joo, varmasti voit. Varmasti voit kuulla minut. Holy shit! Mä en just vahingossa tehnyt noin. Vittu! Ei vitus näin! Tää tehtävä kusee ihan oraakaan. See me, asshole. What was that? Et kato tähän. Mene tuonne, se kuuluu sieltä. What the? Holy shit! Vittu, tää meni hyvin. Tästä ei puhuta. Oi vittu. Tue! You mind? Tuolta päin tulee ääntä, mene sinne. Etsi äänen lähde, hyvä koira. Hyvä valt. Paljon te jätkää oo? 1.5. Katoppa tuonne päin. Ja tuonne päin. Tuonne. Tuolla oo. Tuossa on. Nyt on tuolla. Kato, nyt tulee ihan sua päin. Tuosta noin pup. Et kuule viittis meidän tonne jo. Oi voi. Sehän meni hyvin. Mä oon tullut nyt 10 minuuttia tässä omaan kohtaan.
myös tuonne. Who's there? Mm.